Joku vittu täällä kyllä vinkuu niinku ihan maan helvetisti. Kuuntele nyt. Joo. Ja tää ei tuu kyllä jarruista. Mistä se tulee? Mennään me muuten siitä, mistä tulee se, tota, se platina ylämäki. Se on kyllä ihan vitu voima. Joo, no sano sit kun se tulee. Niin. Meinasin tulla perseeseen, kun säädin ton dropperin kanssa jotain ja sitten ei vaan niinku vauhti hidastunutkaan, kun yritti jarruttaa. Tota niin, niin nyt, oliko se nyt seuraavassa tulee se? Jostain. No kun, nyt kuuluu niinku levy, mutta onko se mukaan toi kirkas vinkunakin, niin tuleeko sekin jarrulevystä? Se on ihan selvästi se etujarruvinkuu.
Joo. Ei, no sehän on hyvä, jos se on vaan se.
No niin, nyt on niinku kunnon traili. Laitetaan vähän kampea nyt, niin päästään nautiskelemaan. Eli siis meillä oli niinku tarjolla hyvää sorastettua MTB-reittiä ja sit me lähdetään ryynäämään tällaista. No kyllä noita reittejä olis niinku kelannut
ajaa vaikka useamman kerran, toisin kuin tätä. Se kuvaa koko ajan. Ja mä laitan stop start. Nyt näyttää ainakin ihan hyvältä.
Hyppää ja taidon näyt.
keskitytään liikaa siihen niin kuin tekniikkaan ja muuhun turhaan paskaan, niin sitten ei mikään onnistu. Että aina jeesustellaan, että sulla on huono tekniikka. Jostain kymmen syystä se mulla onnistuu, sulla ei. Kertoo, kun mullekin tulee heti sikeä. Joo. No toi oli kyllä aika paska pätkä. Joo. Se on niinku paska pätkä ja paskempaa. Joo. Joo, en oo kyllä varma nyt tästäkään navigoinnista, että voisiko se olla silleen, että seuraa reissu suunnittelen minä. Päästäis niinku oikeesti ajaankin pyörällä. Otaisiko edes mennä tuon ojan toiselle puolelle, missä niinku se reitti oletettavasti menee. Nyt laita sitä kampeen, niin päästään niinku vittuun täältä mahdollisimman nopeasti. Ette edes kysynyt. Ei oo nyt oikeesti vois niinku mennä jo kunnon reiteille. Thank you.
tuon rätin puoliksi ulos vaan roikkuun. Ai jaa, okei, okay, no. Se on hyvä, että se vähän tuulettuu, koska se kastuu aika pahasti. No joo. Mä ajattelin vaan, että aerot menee. Joo. Katsotaan, että nää polskärit menee. En mä tiedä. Ei ne varmaan yhtään se kovempaa kuin nää pyörätkään. Niin talmagolfihan tää on, eikö se oo? Mikä? Talmagolfi tai joku. No en mä tiedä, mä oon vaan käynyt keimoa ja Nurmijärven golfissa. Joo. Jaa, yeah. Oliko se nyt niinku päivän viimeinen treili sitten? Ei, tossa nyt oikein läpi.
katsoa, että se on haittu. Okei, joo. Siitä niin. Oh,
No, mikä on nyt tämän päivän tuomio Tuusulan reissusta? Pidä vaan kädestä sivuttaa mäkeä. No oli kyllä paljon hyvää pätkää, paljon positiivisia yllätyksiä. Tuosta itse asiassa saa varmaan aika kivan lenki. Melkein niinku Erkylän niinku mukavuutta hipovaan, mutta oli vähän tommosia niinku vihreäksi merkittyjä polkuja kartalla, jotka se kuitenkin oli niinku aivan tukkien peitossa ja ei todellakaan ollut mitään vihreät reittiä. Eli ei missään nimessä suunnistajan vika, vaan ihan jonkun muun. Joo, kyllä nyt on niinku kartoittajien vika. Joo, okei. Okay. No, mennään vaan tästä. Joo. Mä voisin ehkä niinku nostaa sellaisen... No. Niin se, mikä sulta jäi niinku mainitsematta tuossa yhteenvedossa, oli se, että tänään jaettiin taas mitalleita ja mä nappasin tämän kauden toisen platinan ja sä taisit jäädä tänäänkin tyhjin käsin, mutta ehkä ensi kerralla sitten. Niin. Ihan nopeana kommenttina, että se oli niinku ilmiselkeä platina. Käsikosketus jostain puusta, niin ei... Nää on pyöräilymitaleet, nää ei oo mitään niinku boulderointimitaleet, nää ei oo mitään treilikävely- tai juoksumitaleet. Ja nää ei varsinkaan oo mitään puuhalaamismitaleita. Niin. Joo, puun halausplatinaa sä voit itsellesi myöntää, mutta... Joo, no se oli niin kliini suoritus. Ja mä olisin niin voinut... Joo, jos olisi käynyt säännöt läpi tarkemmin, mun ei olisi tarvinnut koskettaa siihen. Mutta niin kun mä en nähnyt siitä mitään haittaa, koska se ei ollut kielletty. No kaikkea saa tehdä, mutta jos mitaleita haluaa, niin... Mutta se on joka tapauksessa, se on niin kuin sitä ei pois oteta, se on ihan selkeä homma. Kun ei sitä ikinä jaettu, niin ei tarvitse todellakaan ottaa, koska se on ihan oikeassa siitä. Joo. Eli yksi platina Topi tilille. Katkera puhuu, nolla platinaa puhuu. Jes, näin se nyt menee.